on pohtinut, miksi digitaalun käyttö antaa jopa viisinkertaisen boostin ryhmän ajatteluun. Ollaan tätä tapaa kehitetty yli kymmenen vuotta. Taikka piilee kahdessa ikkunassa. Toinen, missä kaikkien videokuvat on, ja toinen, joka on kirjoitustaulu. Ihmiset näkee toisensa ja hiljaisetkin saavat näkemyksensä kirjattua. Taulun rakenteessa on juju. Pitää olla kiperiä kysymyksiä ja innostavia visuaalisia vastauspohjia. Yhdessä priorisoidaan vastaukset äänestämällä. Toimarilla on kuitenkin valtiassa. Hän voi lisäksi priorisoida myös vähemmän ääniä saaneen ajatukseen. Yhtään aikaa ei käytetä kaikkien lappujen ääneen lukemiseen, vaan keskusteluaika käytetään priorisoituihin. Siinä on hurja tehokkuusjuju. Koko porukka näkee, mihin ajatuksiin meidän pitää fokusoida. Ajattelin webinaarissa demota tätä tapaa. Palaan.